Huomenta. Vlogmas päivä 3. Hyvää yötä. Ulkona on lunta. Vieläkin tosi paljon. Se on puoliksi. Mitä sä haluat veturissa tehdä? Se partus. Aa. Okay. No mä käyn kattoo sit vähän kaupoilla. Joo. Mäkin tuun mun kanssa kysymään siis parturi, koska ei voi olla, että ehkä pääsee heti. Tervetuloa uuden Vlogmas-päivän pariin numero 3:ssa mennään tänään. Uutisjuontaja täältä raportoi veturin parkkipaikalta. Olemme menossa joulu. Ei jouluostoksille, mutta sitä edeltävän. Että niinku, tai ehkä ostoksille. Kuka tietää? Tää joulukunniaksi vielä tällaista punaista, tumman punaista länkimalta vaan tuohon johonkin. Mihin laittais? Ja laittaa tuohon alaluomen kohtaan. No käydään kysymys. Tuut sä kiinnitty? Joo. No niin, siinä vähän Vlogmas päivä 3. Eli aika joulusessa kauppakeskuksessa tuli käytyä. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin oli aamulla se impro-teatteriesitys. Ja nyt vielä päivän teemana jatkuu tämmönen kuin siskoni syntymäpäivät. Eli juhlintaa ei vain lopu. Ja niin on hyvä. Eli toivottavasti nautitte tästä pienestä jouluvlogista. Toivottavasti teillä oli kiva katsoa vähän joulumeininkiä veturistakin, eli tuolta kauppakeskuksesta. Sanokaa, jos oot itse käynyt sieltä, jos teillä on jotain hyviä kommentteja siihen. Jos oli teitä tuolla joulutapahtumassa, missä oli. Mä en tiedä, onko se sitten joka viikonloppu vai oliko se nyt niinku joku joulu... Oliko se nyt joku jouluavajaiset tai jotain tällaista. 10-vuotissynttärit on ainakin siellä veturilla myös nyt tänä vuonna. Mainos. Veturi, maksakaa mulle. Ei nyt kai. Tai siis maksakaa vaan. Mutta ei tänään kummempaa. Mä jatkan juhlintaa ja palataan me sitten asiaan. Kiva, kun olit katsomaan sitä simppeliä pikku jouluvlogia. Tuu toki uudelleen. Hei hei!